RONDOMPLAY505. Te kai tässä nyt vähän pelattiin tässä jo. Luotiin... Kun yksi video meni pieleen, mut... Ne. Ei se meitä haittaa yhtään. Näin niin. Olemme kovia. Mulla otin sit videokin ja... Mä tusin. Selvä. Eikö se olekaan? Mitä nyt tapahtuu? En oo. Nyt mä vasta tulin. Mä oon. Niin. Onneksi mä otin kaikki nää peliäänet pois, et mun äänees. Jos kuuluu. Ne, jos se ei kuulu, käy huonosti. Se ei kuulu, niin kuuluuko se nyt? Vai mitä? Noniin, miksi täällä yhdellä Kevinillä ei oo kattoo? No kun sit voi ottaa niitä. Kato, sä voit kysyä siltä craftaa ja niin. Ja mutta tuolla Eikö voi... se ole koko kattoa? Mitä? Mihin se koko... Onko sillä koko katto vai ei? Mä laitoin sen nyt valmiiksi. Miksi sä otat pois? No mutta sit tuli. Niin, mut sieltä voi muutenkin. No mitä sitten? Niin, ei I'll draw it for you. Trololo, trololo. No se saa sit olla noin, jos zombit haluu tappaa sen. Ei ne pääse tossa kato. Niin on ne voi tappaa toi, jos toi tulee tohon kohtaan. Miten nyt? Koska mullakin on käynyt niin. No sulla. Tää on sama. Minne mä äsken tipuin? Ai mene säätipuolta. Ennäkin. Mä täyttää. Onko ketään kotona? Mä menen haamupaikkaan. Slime on ainakin. Luolaa tekee luolaa tästä. Joo. Noin. Onks tää nyt hyvin valoista? Joo. Vaikka sä sitä puolta. Nyt Joo. puolta sä oot. Niin ei tarvi sitten enää mitään valoa. Hakaatko sä? Joo. Se on koko ajan jotain. Pimeetä. Ei helvetti. No mulla on vain yksi tortsi, ei oo enempää. Mulla on 4. Numero 2. Kiva. Oi heitto. Narko olevan paikalle painettu toivon pohjassa. Vai mitä? Ai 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 ai. Ai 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 ai.
Koska ei jätä paska hiekka loppu ja nyt tulee jotain tavallista hiekkaa. Ei jumper. Mikä kauhean kasvattaa. No, tossa. No joo, no voiko sekin näyttää valolla, kun mä en tiedä edes mitä mä hakkaan. Aha. Mitäs teet? Älä lait valoi pois. Mitä? Mihin mä jäin vittu jumiin? Mä jäin niinku tohon vaan jumittaa ja... Tää. Ja vittu, tän on ajattanut. Aja siis sä voit vittu hajottaa. Toi voi hajottaa. Vittu mikä häks. Saatanan kevyt, pysy paikalla. Älä liiku minnekään, minä tosta. Älä minnekään. Jos sä ton hajotas, niin vittu sun kauansa. Tää on niin huonosti Tee se. Ai saatana. What the? Häks? Who is this guy? This is not Kevin. Vai mitä? Mm. No. This is your hacks. Joudut seinällä pitää Koht se kirjoittaa. Yes, I am hacks. What the fuck? Tässä tänään on niin hauskaa. Täällä on häksääjiä. Ne pitää bännätä. You're hacks. Mitä? You are hacks? What? Kevin. No mitä nyt? Miksi sillä on suomalainen nimi? Tää ei oo suomalainen peli. Korjaus, se on hacks. Kato näin. Korjaus. Hei, Anteeksi. Hei, haluatko sä näitä? Voin heittää sun. Tiputa alas nyt vähän äkkiä. Otetaan. Sai 71. Tipu. Puoki. Noniin. Ei. Lennä. Vitsi. Ei lennä. No täytyy olla vähän kauempaa. No ne. Eikä sit tää riitä. I'm coming for you. Ne tuli mulle. Kiva. I'm coming for you. Mä en saanut ne. Mitä? Mä en saanut niitä. No ne, se vähän mukaan. Aina. Ei kun mitä vittu. Ei niitä edes oo täällä enää. Ei niitä. Ai saatana. Onks ne sulla? Ei. I'm dead. On. Moi. Moi, mä kuolin vahingossa kun mä hyppäsin alas. Super fail. Niin. Mä oon perfect. Kaikki pelästyttää kaikkia. Miksi täytyy ai saatana? On taikotus pelästyttää, kun kaikki on niin virtoja. Voi läskeä. No ei. It's my life. Tässä pelissä ei oo yhtään luolia. Kannattaa pelata Kingdom Hearts 2. Vai mitä?
alkaa vaikeustasoksi normaali. Ja yhtäkään saada Ultima Weapon. Peli valehtelee. 13 nyt pitää olla. Normaalisti vaan 7. Joskin joku edes tietää mikä se peli on. Ne. No nyt kun mulla ei ole mitään oikeet kameraa, kun mulla on tää... Mikä tää kamerapaska? Mikä tää kamerapaskan nimi on, mitä mä käytän? Mikä? No millä mä kuvaan? Niin. Mä en tiedä sen nimeä. Fraps. Niin, Frapsi. Niin. Ja mä en voi näyttää sitä koppaa millään. En millään. Mä tarvii kunnon kakat. Mä en tietenkään. Mulle puut. Mä tarvisko mulle puuta? Mä en muista. Vihdoinkin joku miniluola. Mut vaan mini. Vaan mini. Tiedätkö mitä tarkoittaa Dark Souls? Pimeät luolat. Hyi saatan. Se on yksi peli. Se on kuin hyvä peli. Pimeät suolet. Niin. Se on kuin hyvä peli. Mä en edes tiedä koko peli. Mun mielestä se on kuin hyvä. Kato videosta laajapavika. Ai mikä se nimi olikaan? Dark Souls. En tiedä. No kun se on Condom Brallas siis niistä, joku niistä, mä en edes muista edes mikä jakso on. Kondom, tai ku Condom Brallas. What you here doing? Kato mun ruutuun. Ota. No. Tun. Mä en näe. Ei sit enää mitään. Ei se suostu tulemaan. Ei saa lähteä. It's mine to join blue team. No ne sanoo vihdoinkin tää uunin meillä. Onko vähän pro? Hei, meidän pitäis lopettaa. Juu, mut se on... Joo, hei. Niin. Ota jakkina. Se on jo... Tai... Sitten niinku heti kun mä oon näytellyt, niin sitten moro. Juu, se ois moro. Heippa. Joo, heippa. Noin. No. Älä sä täällä nyt, mene